Terve, mun nimi on Marko Vainio, toimin Assisto Routeralla tuotantopäällikkönä. Assisto Routera on Suomen johtava ajoneuvologistiikan toimija. Yli puolet Suomessa myytävistä uusista autoista kulkee autoliikkeisiin ja asiakkaille meidän kauttamme. Tuotannon työ Hangon toimipisteessä voidaan jakaa karkeasti 3 eri osa-alueeseen. Ensimmäinen on niin sanotut yard-toiminnot, joka käytännössä tarkoittaa auton vastaanottoa ja saavutusta ja ajoneuvon siirtelyä läpi meidän eri prosessia. Toinen osa on autojen maahantuontikunnostus, jossa varmistetaan auton laatu, että se on käytännössä standardien mukainen. Kolmas osa on autojen lisävarustelu, jossa autoon asennetaan erilaisia lisävarusteita asiakkaiden toiveiden mukaan. Muun muassa vetokoukkuja, lisälämmittimiä, lisävaloja ja niin poispäin. Yhtiö syntyi, kun 2 perinteikästä perheyritystä, Assistor ja Routera, yhdistyivät vuonna 2019. Juuremme juontavat kuitenkin yli 70 vuoden taakse. Routera on palvellut autoalan johtavia toimijoita vuodesta 1945 ja Assistor vuodesta 1966 lähtien. Autologistiikan lisäksi huolehdimme kaikista uuden auton tilaajan tarpeista, laadunvalvonnasta aina auton varusteluun ja verotukseen.